Huomenta ja hyvää vappua kaikille. Kellä on kohmelo, kellä ei? Minulla ei ole kohmelo, koska olen juonut vain pelkkää simaa. Olipas hyvä. Minä en juo, enkä halua vappuna simmoa, sillä minä en ole niitä miehiä ollenkaan. Sitten täällä on ruokaa, mutta mitä ruokaa, niin sehän taas ei teille kuulu ollenkaan. Sillä minähän en täällä somessa ruokiani esittele ja levittele. Syökää ei se kukin mitä haluaa ja mitä tahtoo. Ei se kuulu mulle. Jaha, mikähän tämäkin on? No, kaikista huolimatta ja ennen kaikkea sen takia oikein iloista ja onnellista vappua kaikille. Hei hei!